Tuo on ihan keskellä. Just niin, toi taulu on tossa tolleen. Miksi ei näy? Mun pitää nyt todistaa teille, että täällä on hienot taulut. Niinku... Te jäätte paljon spaitsi, okei? Okay? Moikka! Tässä videossa mä oon täällä Joalinin kanssa ja me halutaan kertoa teille vähän hassun hauskoja juttuja, mitä meille on käynyt. Ennen kuin mennään tähän videoon, ja jos jotkut ei tiedä, kuka Joalin on... Häpeä! Mutta... Kaikista sitten, että hän muutti 3-vuotiaan Meksikoon. Eiku Espanjaan. Eiku Espanjaan. Hyvä yritys. Hyvä, mä olin ihan itse varmaan tässä. Espanja, eiku Meksikoon. Hän muutti 3-vuotiaana Espanjaan. Joo. Ja siis sä muutit perheen kaa. Mä muutin mun äitin kaa. Joo. Okay. Sitten mä olin siellä niinku 5 vuotta. Sitten mä olin 8 ja mä tulin takas Suomeen 8 vuodeksi. Oh. Niin, että sä oot välissä ollut Joo. Suomessa. Joo. Mä ehdin täällä oli 2 vuotta. Ja sitten me taas lähdettiin pois lämpimään. Nyt mä asun siis Meksikossa. Kyllä, hän on tullut tänne Suomeen vierailulle. Niin kuin, miksi sä alun perin lähit? Tai oliks niin kuin mitään? No, siis se oli äitin päätös. Se oli silleen, että mä haluan oppia espanjaa ja täällä on niin kylmä, että mä haluan mennä jonnekin aurinkoiseen paikkaan. Niin sit se oli, aina halunnut niin kuin muuttaa jonnekin kauemmas niin kuin Karibian merelle. Aa, niin. Mut sit kun niin kuin mä synnyin, niin sit se oli silleen, no en mä nyt niin kauas lähde niin kuin perheestä. Ja yeah. Sitten muuttiin Espanjaan. Ja siellä yeah. mä sit opin puhua espanjaa ja... Niin mitä kaikki kieli sä puhut? Suomi. Suomi, englanti, japani, kiina. Okei, hyvä. Mä olin, että mitä? Ei, mä puhun suomea, englantia ja espanjaa. Entä ruotsi? Pitäis kirjoittaa ruotsi. Vähän apua. Kerro jotenkin lyhyesti sun urasta, että mitä sä niinku nyt teet? Missä sä nyt oot ja niin, teet? No mä en niinku oo missään. Mä oon niinku joka puolella. Ja siis mä muutin Meksikoon ja mä oon asunut siellä 8 vuotta. Ja sä oot nytten? Mä oon nyt täytän 18 kuukauden päästä. Elikkä mä olin siellä töissä niinku mallitoimistossa hetken. Joo. Mua naurattaa, kun mä katson tälleen jälkeenpäin näitä. Mä vastaan näihin juttuihin, kun olisi jotain basic juttuja. Joo. Joo. Basic shit. Mun niinku... mallitoimisto se agentti, joka on töissä mun kanssa, sanoi, että hei, on tämmönen projekti, johon etsitään niinku meksikolaiset laulaa tai tanssijaa. Joo. Tai jotain niinku kivaa tyyppiä. Sitten se oli silleen, että no sä et ole meksikolainen, mutta sä osaat kuitenkin puhua niinku meksikolaiset, niin voi niinku koittaa. Mä lähetin sinne niinku kuviin. Mä en oikein tiennyt, mikä tää juttu on, mihin etsitään ihmistä, mutta mä olin, että no mennään sitten. Joo. Sitten selviski se, että se oli niinku Simon Fullerin uusi projekti. Kertoo mulle, joo, Simon Fuller, niinku, semmonen projekti mua pyydettiin siihen. Sit mä oon tässä tälleen vieressä. Aa, cool. Mä tein YouTube-videon. Simon Fuller on siis tehnyt Spice Girls ja yeah. X-Factorit ja kaikki tommoset. Mä oon silleen, että mitä, et ei tää oo todellista. Mä pääsin niinku Meksikon finaaliin. Kisasin muiden meksikolaisten kanssa. No niin. Sit minut ja 2 muuta meksikolaista valittiin edustamaan Meksikoa maailman finaalissa. Et siellä ei niinku ollut Suomea, siellä oli 14. Kato, mun jalat meni kanalialle, kun sä kerroit. Mä pääsin niinku, mä menin Losiin. Ja mä edustin Meksikoa siellä. Se niinku koko viikkoloppu, kun me oltiin siellä Losissa. Ja Simon istui, se pisti meidät kaikki istuun lattialle. Sit se niinku sanoo niinku yks kerralla, että ketä sit pääsee tähän ryhmään. Joo. Sit se oli niinku sanonut kaikkia meksikolaiseksi pääsi yksi toinen tyttö, jonka nimi on Sabina. Sit mä olin siellä silleen valmis niinku mennä kotiin takaisin. Ja mä olin silleen, että ei, mä en päässyt. Mitä mä nyt teen elämän kanssa? Ja sit se kattoo mua silleen, että hei, että mä tiedän, että sä oot suomalainen. Mut ei vitsi, et sen takia mä en päässyt, mä oon suomalainen, nyt sä tiedät, että mä oon huijannut tän koko ajan. Sit on videokin YouTubessa, kaikki kääntyy kattoo, sit mä oon silleen... Hi, it's me. Kaikki on silleen, että mitä? Sit se olikin silleen, no, et ku mä tykkään susta niin paljon, että mä haluan lisää Suomen tähän projektiin. Niin nyt mä sit edustan Suomeen tämmöses international pop-ryhmässä. Niin, ja nyt te teette kaikkea... Ja nyt me matkustetaan. Maskustatte. Nyt me matkustetaan ympäri maailmaa ja meillä on niinku keikkoja ja niin. Kaikkea tällaista hauskaa. Sitten teette omaa musiikkia? Joo. Sitten me tehdään omaa musiikkia ja meillä on niinku oma YouTube-kanava, jos me tehdään kaikkea. Kippis. Tälle. Ota. Ota sun kynteen! Tästä on nyt vaikea keksiä mitään aasinsiltaa, miten mä päästän tämän videon oikeeseen niin, aiheeseen. Niin. No selitä vaan. Mut siis mulla on tässä parin päivän aikana tapahtunut kaikkea outoa, niin sen takia mä ehdotin tätä videoideaa. Okay. Koska okei, näin ei ole mitään tosi outoa, että joku niin. UFO tulee jostain ja mä näen sen, oh my god. Mut siis elämän pieniä asioita. Chillisti.
Joo. Sitten mä kuulen kaikki sanoo. Tiedätkö, mistä tulee? Chillisti. Ensimmäinen tarina. Tää tapahtui pari päivää sitten. Mulla oli kiire, mä siis pelaan foodista. Niin mulla oli treenit. Mä olin ulkona ja mun piti päästä kotiin. Niin sitten menin taksiin. Ihan niin kuin normisti. Joo. Sitten se taksikuski, kun mä menin siihen, niin se ei ollut siellä auton sisällä. Vaan se oli niin kuin ulkona. Sitten mä olin silleen, katoin sinne taksin siellä, siellä ei ole ketään. Sitten mä olin menossa seuraavalle taksille. Sitten se on niin kuin mies, se juoksee siellä. Sitten se oli jotain, että hei Bella, Bella, tuu vaan autoon. Sitten se tuli avaamalle oven. Mä olin siinä vaiheessa silleen, mitä tää on. Mä menin siihen niin kuin auton sisälle istuun. Sehän puhuu siis englantia. Okay. Mä istun siihen taakse, sitten vaan kysyin jotain, niin kuin, että mihin me mennään, perus taksi. Sitten se alkoi kysellä niin kuin kaikkea silleen, no mitä sä oot tehnyt tänään? Ja mä just kävin laittaa niin kuin uudet kynnet siinä päivän aikaisemmin. Tässä teille uudet kynnet. Sitten mä näytin mun kynsiä ja sit se oli kaikkea niinku, että oh my god, noin niin hienoa, että sä oot niin onnekas, paljon sä maksoit noista. Kun me päästiin niinku mun pihalle, niin ensinnäkin se ajoi yli 10 metriä ohi siitä ja jätti mut siihen. Sitten kun me jotain juteltiin vielä, sitten kun mä olin nousemassa, sit se oli silleen, ja sit tänä yönä kun sä meet nukkuu, niin mä tuun varastaan noin sun kynnet sulta. Ja mä olin silleen, mä vaan nousin, mä olin vaan tälleen, okay. Pidä kiva päivä, laita oven kiinni. Mut siis silleen, en mä tiedä, toivottavasti se oli vaan silleen läppä, mutta oli niin outoa, koska ensinnäkin se tietää nyt, missä mä asun, niin. Koska se on taksikuski, niin. Mut ei se tullut pölliin mun kysy. Mä inhoan niinku ottaa joku taksi tai joku kotiin, sit ne tietää, missä mä asun. Sit jos ne kysyy, että ai asuuks sä täällä, sit mä oon silleen, ei, tää on mun kaverin koti tai jotain. Joo. Mut sit mulla on niinku kerran käynyt silleen, että mulla on sama taksikuski tuonut niinku kaksi kertaa. Sit se oli silleen, että miksi sun kaverin luo uudestaan? Mitä, muistiks se siis? Joo. Siis no kun ei Meksikossa ole niinku paljon blondeja. Niin, niin sit totta. Se muisti mut niin helposti ja se oli niinku sama paikka. No tää oli silloin kun mä olin nelosluokalla. Joo. Mä asuin siis Meksikossa, asun edelleen. Mä olin niinku just vasta tullut sen luokalle. Ja mä oon siis blondi ja siellä ei oo paljon blondeja, niin kaikki pojat oli silleen vähän niinku ihastuneet mua. Voi ei. Se oli yksi poika, joka on siis mun tosi hyvä kaveri nykyään, niin se niinku tykkäs musta tosi paljon. Joo. Niin sit mitä vaan mä sanoin, niin se teki sen. Me oltiin kohta pääsemässä koulusta pois. Joo. Mulla oli sakset kädessä. Joo. Ja siis mä olin silleen tälleen niitten kaa. Joko minä tai mun kaveri oli silleen, että hei, pistä sormi siihen, että katsotaan, ei. Jos saat sen pois ajoissa. Mä olin silleen tälleen, sit mä en niinku ollut edes tälleen, mä niinku täysin niitä vedin. Kun mä ajattelin, että ei se laita sitä. Sitten se meni ja pisti sormen tälleen. Ja se selvisi. Siis sille ei käynyt mitään. Mä kelasin. Sitten me niinku molemmat, sit mä olin silleen, wow, no pistä uudestaan. Ei vitsi. Sitten se pisti sen uudestaan, se oli silleen, mut just kun se oli vetämässä pois, niin sakset niinku veti puolet sormesta auki. Mä leikkasin mun kaverin sormen auki. Sitten mä en tiedä miksi, mutta sitä verta alkoi tulla silleen... Siis sitä levisi niin niinku se ei valunut kaikki. Vaan se... Niin, se ei ruvennut niinku valu... Siis kun mä leikkasin niinku puolet siitä pois. Tai en... No joo, ei mut pois, mutta niinku auki, tiedätkö? Niin silleen... Joo. Et siis sit se rupes... Oh my god. Miten? Ja siis vähän backstory. Mä en kestä verta niinku en yhtään. Et jos mä näen vähänkin verta, niin mun pitää juosta heti pois. Mä olin ihan kalpee. Mä rupesin itkeä, mä olin silleen, apua, apua, ja sit se vaan nauraskeli, että ei mitään, ja verta silleen, ei mitään, ja mä olin, apua. Sitten mä lähdin niinku alakertaa hakee niinku jotain sidettä tai jotain. Sitten mä en pystynyt enää, portaat tulee ylös, kun mulla oli niin heikko olla. Mä niinku konttasin silleen portaat ylös. Mä pääsin sinne luokkaan, ja siinä opettajat odottaa niinku ulkona silleen, että sä teit tosi huonosti, ja bla bla. Sitten mä olin silleen, että mun on pakko päästä luokkaan, mun pitää juoda vettä niinku nyt. Joo. Mä niinku tunsin silleen, Niin sä olit syöksyys vai? Joo, ihan just. Elikkä ei saa tehdä, mä olin silleen, joo, voiks puhua myöhemmin, mun pitää juoda vettä. Mä pääsin sinne luokkaan, mä otan mun vesipullon ja just kun mä juon siitä hörpyn, mä oksennan kaikkialle. Mä kelasin, että sä pyörryt, mut oksennan. Joo, niin mä luulin. Nam. Sitten ne opettajat tulee sisään, sitten ne on silleen, joo, niin nousepa ylös. Mä olin silleen, että mä oksensin. No, joo. Niin nouse ylös. Mä oon niinku, ei kun mä oksensin nyt. Sit koko luokka silleen, siis niin arvoin, kun mun poika oli haastunut muuhun sen jälkeen. Mä leikkasin mun kaverin sormen auki. Clickbait! Aika hokea vettä nopeasti. Joo. Kiva, nyt mä mietin tota vettä nyt. Joo, älä nyt please! Mä olisin voinut kertoa tässä mun tarinan, kun mä mursin mun solisluun. Hyi, mulla ei koskaan mikään luu tai silleen mennyt. Joo. Nilkka on niinku venähtänyt, mutta ei muuta. Joo, no mulla mä olin Thaimaassa. Ja mä kaaduin semmosessa isossa aallossa, niin mulla meni melkein poikki kokonaan tää luu. Mä menin käymään lääkärissä siellä. Ouch. Sitten ne lääkärit nosteli mun kättä tälleen. No totta kai kun sä nostat näin, niin eihän sillä käy mitään. Mut sit oli se nosta itse, mun käsi meni tähän ja sitten tärissä tippui alas. Sit se vaan antoi mulle jotain ruskeita pillereitä ja sit se oli silleen, it's not broken. Sit mä olin vaan silleen, no okei, se on varmasti joku lihasvenähdys. Niin. Mä menin pelaa kaikkea, no en mä nyt tällä kädellä, mut silleen vesipalloa ja kaikkea tämmöstä. Sit mä vedin tällä kädellä matkalaukkuun ja kaikkea.
Sitten mä pääsin Suomeen, niin se oli jonkun tämän verran kiinni se luu. 2 viikkoa ilman kipulääkkeet melkein poikkinaisia kädellä. Kaikesta sitä ollaan selvitty. Mä olin Intiassa. Joo. Ja siis mä yleensä just laitan noita ripsen pidennyksiä silleen, nyt ne näyttää ihan huonot, kun mulle on... Never mind. Mut joo, niin mä olin Intiassa. Seuraavana päivänä matkustetaan ja meillä on musavideon kuvaus. Joo. Me mennään jonnekin semmoseen ihmeen paikkaan, missä ei ole kuulemma mitään niin nettiä tai lämmit vettä tai siis mitään. Semmoinen joku vuoristopaikka. Joo. Se on Shillong ja siellä ei ole niin mitään. Niin mä olin silleen, että okei, no mun on pakko laittaa ripset sit nytte. Joo. Niin kiva kello tai 8 illalla. Ja mä sain luvan niinku lähteä. Mun sanottiin, että no joo, kunhan oot niinku ennen 11 takas. Että oli vaarallista. Minä lähdin ja sit mun yksi kaveri, joka on yksi kiinalainen poika. Ja me molemmat puhutaan niinku englantia sit omaa kieltä. Ja sit meidän mukaan tuli vielä yksi mun sen venäläisen tytön äiti. Okay. Se tuli niinku meitä hoitaa. Mut ja. Se ei siis puhu niinku yhtään englantia. Ah niin. Siis se on niin hauska, se selittää mun koko ajan jotain venäjäksi. Mä oon silleen, niin, joo, okay. Cool. Joo. Sitten me oltiin 3 ja meidän piti niinku taksilla löytää. Niin mä löysin niinku puhelimesta näitä just silleen yhden paikan. Mä olin, että okei, no mä menen tonne. Me päästiin taksiin. Ja siinä luki, että siinä kestää joku 20 minuuttia. Sitten siinä oli mennyt joku 40 minuuttia jo. Ja mun aika oli varattu niinku kauan. Sitten mä olin silleen, että eikö mä vai ei. Sitten mä yritän niinku puhua sen tyypin kanssa silleen, että hei, että niinku... Tänne. Ja sitten mä näytän, että siinä lukee 20 minuuttia. Sitten se silleen, oh yes, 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 I will take you täällä. Oh, joo, niin perus. Mä olin, apua, että mihin tää vie meitä? Sitten kadut on niinku täynnä ihmisiä, jotka kattoo koko ajan autojen sisään. Mä oon silleen, apua, että mihin tää vie meitä? Et ei pitänyt lähteä pois, että ihan sama, jos mulla ei ole ripsiä, mutta mä haluan nyt olla niinku elossa. Se vie meidät jonnekin ihmeen semmoseen kujaan, missä niinku ei mitään. Siellä on niinku ehkä 2 autoa, kaikki valot on pois, siellä on mitään. Sitten siellä on yksi semmonen talo, missä on valot päällä. Sitten silleen, there is your destination. Mä katsoin sitä kuvaa, mä oon silleen, että tää on niinku joku salonki. Ja sit se venäläinen äiti on, okei, ja sit se tulee niinku autosta ulos, laittaa oven kiinni, mä oon silleen, että apua, että jääks me muka tänne, et eihän täällä oo mitään. Ja sit me mennään siihen yhteen taloon, missä on valot päällä, missä se mukamas sanoo. Ja mä koputan siihen oveen. Siis siellä ei oo ketään kadulla, mä oon, kenen kotiin mä oon nyt menossa. Mä koputan siihen oveen. Joo. Ja sit se avaa se, ja sit siellä on semmonen salonki siellä sisällä. Oh. Et mä sanoin, että oh my god, huh. Sitten mä luulin, että mä menen jonkun ihmeen kotiin ja sitten ne mukamas laittaa ripsiin, mutta ei oikeasti. Tai että tää taksikuski on nyt vienyt meidät jonnekin ja sitten meidän vartelut myydään jossain. Mua pelotti niin paljon se koko matka. Se ei niinku ymmärtänyt paljon, mitä mä niinku yritin selittää. Että joo, että jos sä menet niinku tonne tai onko se joku muu ripsipaikka, niin sitten I will take you. Ja silleen. Joo. Sitten kun sä oot vierausmaassa, maissa, siis vierausmaassa, ja sit sä just hyppäät niin johonkin taksiin, mäkin Balilla, vaikka niinku, mä oltiin ihan siinä niinku jossain ihan normialueella. Ja sit kun mä olin silleen, että okei, tää matka kestää varmaan 1,5 tuntia, mut me istuttiin joku 1 tunti 15 minuuttia siinä autossa. Sit kun se alkoi mennä niinku just jonnekin vuorille ja tälleen, niin mä olin ihan, minne me ollaan menossa, mitä tapahtuu, tuuks mä elos pois? Niin. Mut sit kumminkin kaikki meni loppujen lopuksi. Ja sit ei viti sanoa silleen, että hei, et nyt sä et vie meitä oikeaan paikkaan tai nyt mä lähden pois tai silleen, en mä voi hyppää pois sieltä keskellä katua, koska niin se on vaarallista. Ja sit jos just niin sanoo jotain, niin sitten ne on silleen, että ai joo, en mä tiedä. Mä en koskaan vaan viitti sanoa mitään. Joo, se on kyllä totta. Tarviiks mun edes kertoa mitään muuta, kun mulla ei ole... Sä vedät tätä koko ajan tätä tasoa niin paljon korkeammas. Mä oon täällä jotain, törmäsin lasiin ja jotain. Tähän loppuun siis, tiiätsä, kun mä muistan, että milloin meidän talo on rakennettu. Mut silleen joskus, mitä mä uskallan sanoa, 60-luvulla? Se on, mut siis se on niinku remontoitu, et se ei oo mikään semmonen niinku vanha. Mut meillä on kaikkea vähän jännää tapahtunut siellä. Itse tähän vaikea selittää. Tässä on mun äitin ja isän makuuhuone. Okay. Ja sit sä tuut ulos sieltä, niin tuolla on parveke. Okei. Okay. Joo. Sitten sen näet niinku siitä makkarin ovelta suoraan sinne parvekkeelle. Sitä äiti oli mennyt siihen ja kattonut, niin meidän semmonen painava tuoli menee näin. En mä tiedä, uskoonko yliluonnolliseen vai mitä, mutta siis tää on ihan sika outoa. Hyi, mä lähtisin heti pois. Joo. Siis mä en kestä tollasia. Joo, ja kun kaikki on tapahtunut, mun sukulaisilla on ollut jotain vanhoja kämppiä ja kaikkea tämmöstä. Sitten mä oon vähän silleen... Mä just inhoon, että kun on niinku joku vanha talo ja sitten silleen, joo, niin joo, täällä on kuollut. Joo. Jos ei kauhuleffoissa, no aina just silleen, että niin täällä kuoli joku ihminen, joo, ja tätä ja itsemurhaa, ja sitten silleen, että okei, muutetaan siis tonne. Joo, se on just silleen, okei, se on meidän talo. Mut sellaista et oo kuullut teidän talosta vielä. En oo, enkä okay halukaan kuulla, jos niitä olisi käynyt. Että jos haluaisin käydä... Vittu, mä en saa puhua. Me kuvattiin Joalinin kanavalle meikkivideo semmosella pienellä twistillä. Jos haluat käydä katsoa sen, niin alhaalla on linkki, tai sit sä pääset jommasta kummasta reunasta katsoa sen videon. Kato tämmönenkin juttu. Wow. Kiitos kun tätä videon. Kiva, kun tulit mun kanavalla vierailulle. Kiitos kun sain olla täällä. Ja me nähdään ensi videossa, kun toivottavasti pian se olisi. Moi moi! Moi moi! Woo! Me saatiin kuvattua. Yes. Vielä paljon kellaan. Kato. 7 minuuttia aikaa. Joo, hirveen tarkkaa tää.